Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa Jesse Eisenbergin ohjaama, käsikirjoittama ja tähdittämä A Real Pain-elokuva, joka tuli juuri Disney Plussaan. Syy, miksi tämä kiinnosti nähdä, oli se, että elokuvan toinen pääosa, tai ehkä sivuosa, esittäjä Kieran Culkin voitti roolistaan Oscar-palkinnon. Ja tätä elokuvaa ja hänen rooliaan kehuttiin, ja nämä oli se syy, miksi mä oikeastaan halusin tämän nähdä. Toki myös vähän nähdä, että millainen ohjaaja Jesse Eisenberg on, ja koska Eisenberg on mukana tässä ja pidän hänen näyttelemisestään ja rooleistaan ja leffoista, niin se oli hyvä syy jo nähdä tämä leffa. Tämä elokuva kertoo kahdesta serkuksesta, joita näyttelee siis Eisenberg ja Culkin, ja he on täysin erilaiset serkukset. Eisenbergin hahmo David on tämmöinen perheellinen bisnesmies, joka on tämmöinen hiljainen ja vähän neuroottinen kaveri, jolla kuitenkin on kuoren alla ehkä pieniä henkisiä ongelmia. Kun taas Culkinin näyttelemä Benzi on tämmöinen hyvin eksentrinen, pilveä pössyttelevä elämän koululainen, joka tuntee ehkä vähän liikaakin asioita aina ja kertoo aika suoraan kaikille, mitä ajattelee. Ja hänellä on selvästi myös tämmöinen kaksialainen mielialahäiriö. Ja tämä seuraa siis näitä kahta serkuksia, jotka on juutalaisia. Tämä on siis tärkeää siksi, että nämä juutalaiset serkukset päättää lähteä Puolaan tällaiselle turistikierrokselle katsomaan juutalaisia paikkojaan ja samalla mistä heidän isoäitinsä, joka juuri menehtyi, niin mistä se on kotoisin ja käydä katsomassa hänen kotitaloaan. Ja sitten samalla he yrittää sitten katsoa, että miten siellä on selviydytty toisen maailmansodan jälkeen. Ja tämä oli ilmeisesti semmoinen tarina, mitä Jesse Eisenberg oli pohtinut vuosikaudet. Eli hän on juutalaistaustainen, niin hän oli tätä ja hänen sukuhistoriaansa ja tutkinut, ja samalla sitten, että hän on ehkä hieman etuoikeutettu elämässä, kun niin vertaa esimerkiksi sodassa kärsineitä isovanhempia ja näin, niin halusi tehdä tällaisen elokuvan. Sen kyllä huomaa tästä leffasta ja hänen hahmostaan ihan selvästi, että hän on tätä paljon ajatellut ja kirjoittanut tämän juuri sellaiseksi. Ja mun mielestä oikeasti tämän sarjan tämä Eisenbergin näyttelemä hahmo tuntuukin hyvin paljon Jesse Eisenbergiltä itseltään. Tässä leffassa tulee jotenkin mieleen vähän niin kuin Pedro Almodovarin elokuvat. Ehkä pikkusen semmoista Wes Anderson-maiset fiilikset. Ihan niin kuin tiedä, että mitä niin kuin tapahtuu. Tässä niin kuin mennään rauhallisesti eteenpäin ja seurataan vain muutama hahmoja ja heidän niin kuin tarinaansa. Ja näistä roolihahmoista niin onhan Kieran Culkin siis roolissaan todella hyvä ja toimiva. Ja olikin tosi mukavaa, että hän voitti Oscar-palkinnon tästä. Jesse Eisenberg vetää myös ihan hyvin roolinsa, mutta Jesse Eisenberg on tehnyt urallaan tosi paljon tämmöisiä roolisuorituksia. Periaatteessa hän on vaan oma itsensä, mutta Eisenbergin ja Culkinin kemia toimii todella hyvin keskenään. Leffassa on myös nähdään Will Sharpe, joka on tämmöisen turistikierroksen pitäjä James, Jennifer Grey, Lisa Sadowy, Daniel Oreskes ja Kurt Ekwine, jotka on tämmöisenä muita hahmoja tällä turistikierroksella. Ja sitten nämä samalla niin kuin on osittain toisilleen tällainen niin kuin eräänlainen selviytymisterapia tai vastaava, jossa he puhuvat asioita ja juutalaisuudesta ja näin. Ja mun mielestä kaikki toimii varsin hyvin rooleistaan, mutta jää ehkä vähän sivuhahmoiksi ja Culkin ja Eisenberg varastaa tämän shown.
Ja Jesse Eisenberg on onnistunut tekemään mielestäni varsin hyvän leffan. Ja se tarina serkusten matkalla Puolaan tutkimaan sukujuuria selvittää samalla hieman välejään on onnistunut. Tämä leffa on tämmöinen draamakomedia, tai niin ainakin aina sanotaan. Sanotaan, että tässä on komedia jo, mutta kyllä mä tämän enemmän laskisin draama-elokuvaksi. Tätä painottelee ihan hyvin niiden kahden välillä kuitenkin, ja kyllä tämä leffa saa hymyn huulille, välillä naurahteleva, mutta samalla onnistuu olemaan myös vakava ja välillä ehkä hieman surullinenkin, ja varsinkin jos ajattelee, mitä kaikkea juutalaiset on joutunut kokemaan toisen maailmansodan aikana esimerkiksi. Tämä on hyvin onnistuneesti myös leikattu siinä mielessä, että voi hypätä melko nopeasti semmoisesta vähän niin kuin komediallisesta kohtauksesta hieman vakavaksi kohtaukset ja sitten taas takaisin ehkä hieman humoristisempaan, eikä se tunnu siltä, että se on vähän niin kuin hirveän huonosti tehty, vaan se onnistuu aika hyvin siinäkin. Mä myös pidin tästä elokuvan kuvauksesta, se oli hyvin toteutettu ja tämä on tämmöinen hyvin pienen budjetin elokuva, jossa käydään oikeilla paikoilla Puolassa, joten selvästi ei ole paljon tarvinnut rahaa käyttää. Ja tykkäsin myös siitä, että elokuva on kestoltaan sen 1,5 tuntia ja se menee melko hujauksesta, ei tunnu mitenkään yli pitkältä. Mä antaisin tälle leffan arvosanaksi varmaan sen 8/10, eli kyllä mä ehdottomasti suosittelen katsomaan, jos ette ole nähnyt. Pistä kommenttiin, onko sä nähnyt tämän elokuvan, jos oot, mitä mieltä, tykkäsitkö, et, miksi et, mitä mieltä sä oot Culkinin roolisuorituksesta, oliko Oscar-pysti ansaittu vai olisiko joku muu tässä sivuosa-kategoriassa ollut parempi, joka olisi sen voiton ansainnut. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tämän leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.